No niin, katsotaan tuleeko tästä video, jossa kuvataan katastrofia vai oikein suoritettua erikoispuukaatoa. Tässä on tämmönen puolilaho koivu, ehkä semmoinen 40 sentti, 45. Sitten rauduskoivu. Takakalteva, mä oon pistänyt siihen työnnyn tosta. Sitten Alppenilla tuolla on taljaveto, joka on nyt kireällä, ja pelkohan tässä on se, että onko toi mätä tuolta sisältä, että onko siinä mitään pitopuuta, eli käytännössä jos ei ole, niin sitten ollaan herran hallussa, että katsotaan miten tässä käy. Pannaan se tohon siksi aika kuvaamaan. Koitetaan sitä Alppenilla saada se kenolle itse asiassa. Näyttäisi lähtivän kaatumaan. Jääkö konkalaa? Ei. Näyttää toinen. Noin. Nämä on aina jänniä paikkoja nämä puunkaadot, kun ei koskaan tiedä mitä sieltä tulee. Toki kun huolellisesti katsoo sen puun, niin siinä ei saa kiirettä olla, sen mä sanon. Se on ainoa asia, missä tää voi pielää. Mä tein tommosen pielavetäläisen kaatokolon Kiiruveden metsällä nopealla. Hyvinhän se meni. On aika hyvä mieli itse asiassa. Hyvää kevättä kaikille.